Tervetuloa Turun yliopiston 100-vuotisjuhlavuoden Studia Generalia luentosarjaan. Tänään puhumme tekoälystä, tekoälyvallankumouksesta. Minä olen Tapio Salakoski, tietojenkäsitytieteen professori, tekoälytutkija ja opettaja. Olen myöskin luonnontieteitä ja tekniikan tiedekunnan dekaani. Tiedekuntahan viettää tänä vuonna myös 100-vuotisjuhlaansa toisena kahdesta alkuperäisestä tiedekunnasta. Otsikkoni on Tekoälyvallankumous on täällä. Mullistaako se elämämme? No, oikeastaan otsikossa paljastankin jo heti, että tota, mikä tässä väitetään. Tämä ei ole siis historiallinen oppitunti siitä, että joskus olisi ollut Tekoälyvallankumous eikä myöskään tulevaisuuden ennustus, että sellainen olisi tulossa, vaan väitän, että se on keskuudessamme tänään. Elämme paraikaa Tekoälyvallankumousta. Sen vaikutukset ovat suuria. ja tulevat hyvin monilla elämän osa alueella työssä, vapaa-ajalla. Ja ne tulevat hiipien. Ja monet niistä ovat houkuttavia, suorastaan koukuttavia. Me ihmiset tartumme niihin oikein mielellämme. Ehkä näistä syistä ei huomatakaan, että jostain nurkasta meitä hyökkäisi joku tämmöinen tekoäly tsunami. Mutta kyllä se vähän niin vaan on. Luennon aiheena tai näkökulmana on aika paljon työn muutos ne osaamistarpeet, mitä, mitä tekoäly luo, miten se muuttaa osaamistarpeita. Puhun pikkusen itse tekoälystäkin, sen lyhyestä historiasta, sen nykytilasta, millaiset asiat tietokoneelle ovat vaikeita, millaiset ovat yllättävän helppoja. Jotkut uusimmat onnistumiset, tulokset ovat suorastaan hätkähdyttäviä. Puhun pikkusen uhista ja vaaroista, mutta myös paljon mahdollisuuksista Kyllä mä olen optimisti, ei sitä mikä pääse varmasti se käytössä tämän luonnon aikana selviksi. En, en, en osaa ajatella, etteikö tästä vallankumouksesta ehjin jinnä selvittäisi. Varmasti on niin, että teknologialla on roolinsa niissä ongelmissa, missä yhteiskunta tänään on, mutta eihän se ole teknologian vika, vaan ihmisen vika, joka teknologiaa käyttää. Samalla tavalla uskon, että ihminen, joka käyttää teknologiaa, on myös ratkaisun avain. Me voimme selvitä kaikista meitä uhkaavista isoistakin kriiseistä nimenomaan käyttämällä parasta mahdollista teknologiaa, mutta viisaasti. Viisauskomponentti on se, minkä ihmisen pitää tuoda tähän systeemiin. Otan muutaman esimerkin tekoälystä. En, en niin kauhean syvällisiä. Puhun pikkusen tekoälyä, sen kehitystä tosiaan. Siirryn sitten tekoälyn yhteiskunnallisiin haasteisiin joku sana kyberturvallisuudesta ja ehkä vielä sitten palaan maan päälle, puhun työn ja ammattikuvien muutokseen ja jollain lailla koitan vetää sitten lopuksi yhteenkin. Lähdetään liikkeelle. Tervetuloa vielä. Mutta kysytään aika usein, millaista osaamista tarvitaan tulevaisuudessa. Se on ymmärrettävää, yliopistot ovat on korkeamman osaamisen niin bisneksessä, ja meidän jos keiden pitäisi tietää, millaista osaamista tulevaisuudessa tarvitaan. No, inkrementaalinen perinteinen näkemyshän on se, että osaamista hiljalleen päivitetään. Ihmiset suorittaa ammattitutkinnon tai korkeakoulututkinnon, ja sitä sitten päivitetään tarvittaessa korkeakoulu täydennyskoulutuksella omalla tasolla. Ja tämä perustuu siihen ajatukseen, että osaamisvaatimukset työmarkkinoilla muuttuu vähitellen, ja näin ollen työvoiman luonnollinen uusiutuminen riittää vastaamaan uudenlaisen osaamisen kysyntää. Näyttää siltä, että näin ei enää ole. Tekoäly luo työmarkkinoille epäjatkuvuus pisteen disruption. Pääministeri Sipilä oli Turussa pari vuotta sitten ja hän sanoi silloin, että kymmenessä vuodessa Suomen on koulutettava miljoona ihmistä tekoäly murroksen takia. Kymmenessä vuodessa miljoona ihmistä. Se tarkoittaa siis 100 000 ihmistä vuodessa, Turun yliopisto on noin 10 prosenttia Suomen yliopistolaitoksesta. Se tarkoittaa siis noin 10 000 ihmistä vuodessa Turun yliopiston vastuualueella. Hän yliopisto niitä kaikkia kouluta, mutta Turun yliopiston luonnollisella vaikutusvastuualueella noin 10 000 ihmistä vuosittain. Tämä on järkyttävä määrä. Osaamisvaje on huutava. Ja oikeastaan se oikea kysymys ei olekaan, millaista osaamista tarvitaan tulevaisuudessa. Voidaan kysyä, onko osaamisella tulevaisuutta. Tunnettu taloustieteilijä Jeremy Rifkin ennusti jo vuonna 1995, että työ loppuu. Hän kirjoitti kirjan, jonka nimi on Työn loppu. Ideana siinä oli se, että kun tuottavuus jatkaa kasvuaan, niin, niin tuottavuuden kasvu vähentää tarvittavan työn määrää. Sitä työtä, jota tarvitaan yhteiskunnan hyvinvoinnin ylläpitämiseen ja kehityksen takaamiseen. Tästä tulee paljon ongelmia. Jos kaikille ihmisille ei löydy luontevaa paikkaa yhteiskunnassa työn kautta, se on meille hyvin suuri yhteiskunnallinen sosiaalinen haaste monin tavoin. Ei niin, että meidän hyvinvointi siitä vähenisi, jos vähempikin työ riittää, vaan siitä, että miten me hanskataan se tilanne, jossa vähempi työ riittää. Erityisesti Suomessa luterilainen työn on ollut tosi vahvaa. Ihmiset määrittävät itsensä työn kautta. Ja, ja, jos työ uhkaa, uhataan viedä meiltä pois, niin mitä meille jää? Tämä on todella iso inhimillinen ja yhteiskunnallinen haaste. Pitääkö ihmisen enää mitään osata, kun robotit tekevät kohta kaiken? Otetaan pikkusen nyt kuitenkin historiasta vauhtia. Eihän tämä niin uusi asia, miltä tämä ehkä saattaa kuulostaa. Me on puhuttu aikaisemmin teollistumiselta, teollistumisesta, on puhuttu automatisaatiosta, nyt on puhuttu jo digitalisaatiosta varmaan kymmenen vuotta. Mitä ihmettä tämä tekoälyvallankumous, on? onko se nyt sen kummempaa? No itse asiassa kyllä se oikeastaan on ihan tätä samaa jatkumoa. Mutta siinä on joitakin sellaisia eroja, jotka voi aiheuttaa hankaluuksia sen asian niin omaksumisessa ja mieltämisessä. Ehkä myös sen hyväksymisessä. Se vaatii pikkusen jumppaamista meiltä kaikilta. Kaupungistuminen oli hirvittävä raju rakennemuutos sata vuotta sitten. Sata vuotta sitten metsurit oli Suomessa kukoistava ammattikunta. Puolet ihmisistä sai toimeentulonsa maataloudesta. Suomessa oli 300 000 hevosta. Nyt hevosten määrää on noin prosentti. Mietitään hetki, paljonko rahaa mahtoi liikkua sata vuotta sitten niiden 300 000 hevosen ympärillä tapahtuvassa liiketoiminnassa? Paljonko rahaa liikkuu hevosissa nyt? Näen en mä tiedä, mikä se summaa, mutta on päivän selvää, että raha on paljon, paljon enemmän nyt, vaikka hevosia on paljon, paljon vähemmän. Taloustieteilijä sanoisi, että hevosten tuottavuus on lisääntynyt räjähdysmäisesti. Toki niiden tekemän työn luonne yhteiskunnassa on muuttunut myös merkittävästi. Mutta tästä nyt on kysymys. Työn luonne muuttuu, työn tuottavuus kasvaa räjähdysmäisesti, hyvinvointi ja vauraus voi kasvaa. Ongelmat siirtyvät hieman muualle, palaan siihen kohta. Se, mitä tapahtui tässä aikaisemmassa rajussa rakennemuutoksessa pitkin 1900-lukua, oli se, että ruumiillinen on, työ on hiljalleen kadonnut ja se on osoittautunut ihmisille kuitenkin aika helpoksi hyväksyä. Meillä on ollut arvostusrakennelmat niin, että henkistä työtä, siistiä sisätyötä, valkokaulustyötä on arvostettu. Siihen on lisä, liittynyt koulutuksen, niin kuin koulutususkovaisuus, suomalaiset uskovat koulutuksen avulla tapahtuvaan luokkanousuun ja, ja, sosiaalisen, taloudellisen niin kuin hyvinvoinnin kasvattamiseen, omin ponnisteluin. Tämä on kaikki hieno asia. Ja Kuitenkin jos ajatellaan, mistä tämä on tapahtunut, tämä niinku automaation niinku voittokulku, se on niin yksinkertainen juttu, että ihminen, joka käyttää fiksuja työvälineitä, on ihan ylivertainen verrattuna ihmiseen ilman niitä työvälineitä. Metsurin monitoimikone on monin moninkertainen tuottavuudeltaan verrattuna pokasahaa kantavaan metsuriin. Ihmistä tarvitaan, mutta fiksut työvälineet, koneet, tekevät siitä ylivertaisen tietokoneelle on käymässä ihan nyt samalla tavalla. Ihminen ja älykäs kone, älykäs tietokone, robotti, ihan miten vaan, on yhdessä ylivertainen yhdistelmä. Ihmisen ja älykkään koneen yhten, yhdessä tiiminä tuottama tuloksellisuustuottavuus niin tuloksellisuus, tuottavuus päihittää mennen tullen yksinäisen ihmisen, siis ilman konetta toimivan ihmisen, tai älykkäämmänkin tietokoneen tai robotin yksinään, mihin se pystyy tiiminä ihminen ja kone päihittävät helposti tämän. Mutta onko henkisen työn katoaminen tällä tavalla ihmisen yksinoikeudesta yhtä helppo hyväksyä kuin se, että koneet korvasivat ihmisen ruumiillisessa työssä? Se onkin hyvä kysymys. Teollisissa vallankumouksissahan satakunta vuotta sitten vähän reilu. Meillä, meillä ensimmäinen vallankumous, jolloin, jolloin vesi ja, ja höyryvoima, myöskin rautatiet tulivat silloin, sehän muutti, muutti. Se, globalisaatio voi sanoa alkoi oikeastaan silloin. Rautatie yhdisti maailmaa ennennäkemättömällä niin kuin no, vauhdilla. Toinen vallankumous, sähkövallankumous, toi mukanaan lennättimet ja, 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 ja sähkövalon tietysti, joka mullistivat tuottavuutta. Lennättimet ei se nyt sano mobiilikommunikaatio, mutta siis sähköinen kommunikaatio pienensi maailmaa jälleen aimoharppauksella. Ja sähkövalo yksistään saattoi aikaan sai sen, että, että teollisuushalleissa, kaupungeissa saatettiin tehdä töitä myös silloin, kun luonnonvaloa ei ollut. Suomeen ensimmäinen sähkövali tuli Finlaysonin tehtaalle Tampereelle. Yh, en muista koska, mutta ensimmäisten maiden joukossa, joka tapauksessa Euroopassa. Ja silloin tietysti tuota, tuottavuus koki aimoharppauksen. Kolmas vallankumous, automaatiovallankumous, on ollut käynnissä jo pitkään, tuskin muistamme aikaa, ennen automaatiota. Ja nyt neljäs vallankumous puhutaan, niin kuin tässä kalvossa, siis kyperfysikaalisista systeemeistä, siis järjestelmissä, joissa on siis älyä ja myöskin mekaanisia fyysisesti toimivia komponentteja. Eli internetin aikakaudella kaikki asiat kytketään toisiin, sen puhutaan Internet of Things, puhutaan 5G-verkoista. Tämä juuri, olemme juuri siinä murroksen kynnyksellä nyt, että tämä todella iskee läpi. Mitä tämmöinen teollisuus 4.0, neljännen vallankumouksen, teollisen vallankumouksen jälkeinen teollisuus, mitä se oikeastaan nyt tarkoittaa? No, me kaikki on puhuttu nyt digitalisaatiosta tässä jo jonkin aikaa, ja oikeastaan kysymys on siitä, että digitalisaatiota on tähän mennessä tehty hyvin pinnallisesti. Voisi sanoa ehkä jopa vähän tyhmästi. Hyvin pinnallisesti. On, on noin päällisin puolin digitalisoitu toimintoja, jotka ovat kuitenkin ikään kuin ihmisen ilman tietokonetta luomia prosesseja. Tässä on muutamia, vertailun vuoksi muutamia tota, tämmöisiä prosesseja. Esimerkiksi posti. Kun perinteinen posti korvattiin sähköpostilla, me käytettiin hyvin suoraa analogiaa. Kirje kirjoitetaan, lähetetään, se menee verkkoja myöten ja se kirje näkyy vastaanottajan ruudulla. Siinä ei ole mitään muuta automatisaatio kuin se, että se kirjeen jakelu menee nyt sitten sähköisesti. Samalla tavalla Suomessahan on monet viranomaiset on hyvin, hyvin innovatiivisia edelläkävijöitä sähköisten palvelujen käyttöönotossa, niin myös verohallinto. Me on veroilmoitus saatettu tehdä jo monta vuotta verkossa Suomessa. Tämä ei ole maailmassa ollenkaan tavallista. On kuitenkin huomattava, että se on vain veroilmoitus. Eli, eli se on se prosessin tyhmä vaihe, kun ihmiset ilmoittavat faktuaaliset tulonsa ja menonsa, vähennyksensä, siirtävät nämä numeroarvot sähköisesti verottajalle ja sitten siellä ihminen, eli verottaja, lukee ne ja fundeeraa, että mikä on oikea verotustaso. Se mitä tota noin, niin nämä tällaiset, nyt sitten tota, kun, ne, kun ne digitalisoidaan niin kuin pykälää pidemmälle, tekoälyä käyttäen, mitä tapahtuu? Sähköpostissa tulee chatbotteja esimerkiksi. Eli kun me asioimme joidenkin toisten palveluntuottajien kanssa, niin me ei, ei tota välttämättä lähetä sähköpostia ihmiselle, vaan me chattaamme vastaanottajan kanssa, joka saattaakin itse asiassa olla tekoäly. Parhaimmillaan me edes huomata sitä, että se jokainen ihminen, joka siellä vastailee, nykyään aika usein sen kyllä vielä huomaa, tai tapa olla vähän tuommoinen puoli fiksu chatbotti. Mutta kuitenkin. Veroilmoituksen sijaan on tulossa näin aikoina verotuspäätöksen tekevä kone. Siis tekoäly, joka, noh, ei siis sitä lopullista päätöstä tee, mutta se ehdottaa verotuspäätöstä. Yksinkertaisissa tapauksissa pääomatuloverot, tavallisen palkansaajan eläkeläisen verotus, Suurin osa tapauksista on todella kaavamaisia ja täysin selviä. Tietokone osaisi tehdä ne, ja nyt väitän, paremmin kuin ihminen. Sen takia, että niihin ei juuri liity mitään kummempaa harkintaa, sen sijaan ihminen tuppaa tekemään virheitä myös helpoissa asioissa. Kone ei tee virheitä. Verottaja on tehnyt kokeiluja tästä ja on odotettavissa, että hyvinkin pian meidän verotuspäätöksemme ovat osittain koneen tekemiä. Toki varmasti ihmisen päältä katsomia ja lopullisesti hyväksymiä, mutta lähtökohtaisesti tekoälyn tekemiä. Kivialkakaupasta siirtyminen nettikauppaan. No, sen sijaan, että menisimme kauppaan, katsosimme tavaroita ja katsomme niiden kuvia netissä. Okei, sitten me tilaamme ne tavarat käyttäen sähköpostin kaltaista sähköistä kommunikaatiota. Ja sitten ne posti meille kuljettaa ihan vanhanaikaisella tavalla. Älykkässä kaupassa meille voitaisiin tarjota myös käyttäjäkokemus joka auttaa meitä tekemään ostopäätöksen. Sen sijaan, että me näkisimme kuvan vaatteesta roikkumassa henkarilla, me voidaan tehdä itsestämme 3D-malli, lähettää se kauppaan, ja silloin me saamme itsestämme 3D-kuvan tuohon ruudulle katsottavaksi, jossa meille on puettu juuri se vaate, mitä, jonka ostamista harkitsemme. Ja voimme katsella, miltä näytämme siinä vaatteessa. Tällaisia on jo nyt esimerkiksi silmälasikaupoissa. Voimme katsoa, miltä näyttäisimme näin silmälasipäässä ja niin edelleen. Yksi tämmöinen tärkeä, tärkeä digitalisaation ala on ollut niin kuin, ö, pankki- ja vakuutustoiminta. Nyt verkkopankkihan on sellainen, mihin Suomi siirtyy myöskin maailmassa ihan ensimmäisten joukossa, mutta siinäkin kyse on vain tota niin sähköisestä rahansiirrosta. Päätökset siitä, että siirretäänkö rahaa ja annetaanko jollakin hakijalla lainaa vai ei, on toki aina tehnyt ihminen, ihan viime aikoihin asti. Ei kuitenkaan enää kokonaan, esimerkiksi pörssikauppa on robotisoitu jo suurelta osin. Itse asiassa tilanne on aika absurdi. Koneet ostavat ja myyvät osakkeita. Ja niiden tekemien, algoritmien tekemien päätösten mukaisesti osakkeiden arvo nousee tai laskee ja ihmiset sitten saavat kokea ne vaikutukset, mikä ne arvonmuutoksilla on. Robotisoitu osakekauppa väitetään olleen yhtenä merkittävänä osatekijänä pörssi tähän, tähän finanssikriisiin tuossa tota, no niin, vähän reilun kymmenen vuotta sitten. Ja tästä päästäänkin siihen, että lainsäädäntöä todella tarvitaan reguloimaan tällaista kaupankäyntiä, jonka nopeus on kohonnut aivan ennennäkemättömiin mittoihin. Kauppoja voidaan tehdä sekunnin murtoosien sisään ja tämmöinen joku lyhyt kauppa ja kaikki muut kummalliset ilmiöt saavat ihan uusia merkityksiä, kun aikaskaala nopeutetaan tällaiseksi. Otan vielä yhden esimerkin. Printtimedia on korvautunut aika pitkälle digitaalisella medialla. Digitaalinen media ei nyt ole ollut kauhean, kauhean interaktiivista. Se ehkä alkaa olla nyt sitä. Kauhean älykästä se ei vielä sitten ehkä ole. Yksi tämmöinen median tekoäly hyödyntävä asia on uutisrobotiikka jota mekin olemme tehneet täällä, eli, eli maailmassahan on informaatioähky, tietoa tuotetaan enemmän kuin tarpeeksi ja uutisten tekeminen on käynyt yhä hektisemmäksi, yhä enemmän, yhä nopeammin pitäisi tehdä. Totta kai halutaan automatisoida myös uutisten kirjoittamista, toimittajien työtä helpotetaan siis uutisrobotiikalla. Eli tietokone kirjoittaa valmiita uutisia tai valmiita, puolivalmiita uutisia, jotka toimittaja sitten silmittelee, tekee jotain tarvittavia korjauksia ja hyväksyy, panee menemään. Ja kas toimittajan työ, tuottavuus kohoaa ennennäkemättömiin mittoihin. Ja jälleen ei toimittaja yksin eikä uutisrobotti yks, yksin, vaan toimittaja ja robotti yhdessä. Näin se menee. Otetaan toinen esimerkki terveydenhoidosta. En mene tähän nyt sen yksityiskohtaisemmin, mutta siis terveydenhoidon hän on tietenkin hoitotyö. Ja sen tukeminen hyvin monella eri tavalla. Toiminnanohjauksesta, sairaalan kokonaisuuden toiminnasta, diagnostiikasta, prognooseista, näyttöön perustuvasta hoidosta, kaiken kaikkiaan lääkekehityksestä, annostelusta ja monenlaisesta robotiikasta, onko se sitten kirurgista robotiikkaa vai, vai, vai mitä vaan, valvontaa puettavaan älyyn vanhusten hoidossa. Vaikka mitä. Tähän asti fokus on ollut ehkä siinä, että näin saavutetaan terveydenhoidossa suurempaa tehokkuutta ja mikä hämmästyttävintä, usein samaan aikaan myös parempaa laatua. Ja siellä kuitenkin taustalla on yleensä ollut myös ajatus siitä, että kustannussäästöjäkin pitäisi saavuttaa. Se mitä nyt on tapahtumassa on se, että tähän tekoäly terveydenhoidossa kuvioon on tulossa ihan uusi dimensio, se on yksilöllisyys ja aivan uudessa mittakaavassa. Me voidaan kaikkea näitä tehdä sillä tavalla, että ne personoidaan juuri jokaiselle yksilölle erikseen. Ja jälleen voidaan saavuttaa uusia harppauksia niin hoidon tehossa, vaikuttavuudessa kuin ehkä kustannustenkin kautta. Uudet lääkkeet ovat hirvittävän kalliita ja hirvittävän hyviä, mutta ne pitää kohdentaa hirvittävän tarkkaan. Jokainen väärä kohdennus maksaa maltaita eikä tuota toivottavaa tehoa. Huonommassa tapauksessa tuottaa vaarallisia sivuvaikutuksia tämmöinen inhimillinen aspekti menee myös sosiaalitoimen puolelle vanhustenhoitoon. Tässähän on, on tota yhä suurempi tarve ja isommat ongelmat, mistä löytyy, mistä löytyy tota hoiva, joka tarvitaan vanhenemalle väestölle. Mun mielestäni aika selkeästi voidaan ajatella, että se mitä meidän pitää ajatella tekoälystä terveydenhoidossa on se, että tekoäly täydentää ihmistä, ei korvaa sitä hoitaja, joka inhimillistä hoivaa tarjoaa potilaalle, voi käyttää erilaisia robotiikka-apuvälineitä, niin kuin tässä tuota eksoskeletonia, oman suorituskykynsä parantamiseen, mutta viime kädessä kuitenkin ihminen hoitaa toista ihmistä. Mieluummin en näkisi tuota toista kuva, toisen kuvan todellisuutta, missä potilas on yksin koneen kanssa. Otetaan sitten pikkasen Tuntumaan siihen, mitä se tekoäly oikein on. Tekoälyllä on monia määritelmiä. Itse pidän, pidän eniten, tota, no ja aloitetaan ehkä tunnetuimmasta. Turing määritteli tekoälyn suunnilleen sillä tavalla, että jos kone vaikuttaa käyttäytyvän sillä tavalla, että ulkopuolinen ihminen, kun tarkkailee sitä toimintaa, ei pysty sanomaan, onko se älykäs toiminta ihmisen toimesta suoritettavaa toimintaa, joka näyttää älykkäältä, vai olisiko siinä kuitenkin kone, joka tekee sitä toimintaa, joka vaikuttaa kumminkin älykkäältä. Oleellista on siis se, että, että tuota, se näyttää älykkäältä nimenomaan siinä merkityksessä älykkäältä, mitä ihminen on tottunut arvioimaan ihmisen älykkyyttä. Pragmaattisismin on, paljon muitakin määritelmiä, Raymond Kurzweilin kuuluisen määritelmä siitä, että hieman mutkia oikein menee suunnilleen niin, että tekoäly on sitä, mitä ei aivan vielä osata. Eli, eli se on ajasta riippuvainen. Aikaisemmin tekoälyynä pidettiin vaatimattomampiakin algoritmisia toimenpiteitä, mitä tietokone osasi suorittaa. Nykyään, kun ihmiset tottuvat siihen, että tietokone osaa tehdä hämmästyttäviä asioita, tekoäly on työntynyt vähän loitommalle. Se on niitä kaikkein hämmästyttävimpiä asioita, mitä tietokone on vasta ihan viime aikoina oppinut tekemään. Se on tekoäly. Toinen hauska Seikka on se, että sitä mukaan, kun tietokone oppii uusia asioita, nämä asiat siirtyvät sieltä tekoälydomeinista sinne, sinne ammatillisen toiminnan tai, tai työelämän osa-alueelle, esimerkiksi pankkitoiminnan osaksi tai terveydenhuollon osaksi tai jonnekin muualle, digitaalisen median osaksi. Mutta niin kauan kuin sitä ei osata, puhutaan tekoälystä, ja tätä kautta tekoäly on aina vähän vaillinaista ja pikkusen vaiheessa. Tuossa on jonkinnäköinen... Jäsennys siitä, mitä oikeastaan toisen maailmansodan jälkeen, kun tekoälyä ruvettiin sitten siinä, varsinkin 60-luvulla ehkä nyt ruvettiin puhumaan ja, ja kehittämään. Ensin siinä puhuttiin päättelystä, ongelmanratkaisusta, tuommoisia suunnitelmia tehtiin, tietokone teki suunnitelmia, miten ratkaistaan älykkyyttä vaativa tehtävä. Erilaisia palikkatehtäviä, pelejä, joiden, joiden niin pelaamiseen vaadittiin jonkinnäköistä suunnittelua, ehkä strategista ajattelua. Sitten meillä myöskin oli, oli robotiikka, hyvin varhaisessa vaiheessa tuli siis niin kuin liikkeen, ihmisen, siis koneet yritettiin saada liikkumaan ja liikuttamaan kappaleita. Myöskin sitten havaitseminen vallankin nyt näköaisti, mikä on ihmiselle tärkein, eli miten kone saadaan näkemään. Luonnollisen kelen käsittely oli, oli 60-luvulta asti tällainen niin kuin sanotaan hyvin suosittu teema. Meillähän on tämä raamatullinen Baabelin tornin kielten sekamelska, minkä keskuudessa olemme eläneet koko, koko ihmiskunta koko historiansa ajan. Ja 60-luvulla tutkijat olivat hyvin toiveikkaita sen suhteen, että kun tietokoneen kehitys, joka silloin näytti etenevän hyvin nopeasti, mitä se on sitten muuten jatkanut hyvin nopeaa etenemistä, niin hyvin pian tämä kehitys johtaa siihen, että ihmiset voivat puhua toisilleen omaa kieltään ja sitten kuulla sen puheen vastaavasti jollain toisella kielellä. Toisin sanoen tämä kielimuuri keskuudestamme poistuu. Tätä tutkittiin hyvinkin intensiivisesti 60-70-80-luvulla. Sitten tuli vähän sen olo, että tämä onkin vaikeaa. No ja, mä palaan siihen kohta. Ehkä tässä kohtaa luonnollinen kieli on hyvä esimerkki senkin takia, ja tunnen sitä itse ehkä parhaiten, mutta myöskin sen takia, että se on suunnilleen nyt se, missä tekoäly tällä hetkellä menee. Viimeaikaiset läpimurrot luonnollisen kielen ymmärtämisessä ovat hätkähdyttäviä. Ja ne on tapahtunut aivan näinä vuosina. Ja mennään eteenpäin. Tekkovel on edelleen vaikeata sosiaalinen äly, tunteiden tunnistaminen. Sen ymmärtäminen, jos me ymmärretään vaikka mitä tekstissä suunnilleen sanotaan, minkähän takia kirjoittaja on kirjoittanut näin, mihin se pyrkii. Onko kyseessä ilkeämielinen trolli, joka pyrkii vaikuttamaan meidän poliittiseen päätöksentekoon, äänestäjien käyttäytymiseen? Onko sillä puhtaat ja ohot puussissa ensinkään? Nämä on aika vaikeita kysymyksiä tällä hetkellä. Jotakin osataan, kasvon ilmeistä osataan tunnistaa ihmisen perustunteita, mutta paljon on vielä tehtävää. No sitten jos mennään ihan, ihan tavallaan sinne loppuun, voiko meillä olla luovaa tekoälyä, voiko tekoäly olla tietoinen omassa olemassaolossaan kuten ihminen? Joku voisi sanoa, koko koneella olla sielu. Palataan näihin. Katsotaan pikkusen tarkemmin jotain näistä. Tosiaan tekoäly alkoi tällaisena niin kuin formaalisen ongelmanratkaisun tai formaalisen päättelyn harrastuksena ja haasteena. Eli ongelman ratkais, ratkaistiin päättelyä käyttämällä ja ongelma oli, että miten sitä formalisoidaan niin, että tietokonekin sen onnistuu tekemään puhuttiin hakualgoritmeista, erilaista heuristiikasta, eli arvattiin, arvioitiin, mistä kannattaa etsiä ratkaisua, jos ei ollut mahdollista etsiä ihan joka paikasta, resurssit eivät siihen riittäneet, tehtiin valistuneita arvioita, millainen vaihtoehto voisi olla hyvä ratkaisu, ja löydettiin silloin kohtuullinen ratkaisu, vaikka ei ehkä välttämättä parasta. Ei voitu matemaattisesti todistaa, että tämä on paras ratkaisu, sellaista ei välttämättä ole aina olemassakaan, mutta saatettiin löytää käytännössä hyvä ratkaisu kohtuullisessa ajassa. Pelit on hyvä esimerkki, jota aikaisemmin paljon käytettiin tekoälytutkimuksessa. Pelien pelaaminen on strategista toimintaa. Siinä joudutaan tekemään suunnitelmia, tehdään siirtoja ja suunnitelmaa joudutaan päivittämään vastustajan tekemän siirron jälkeen uudestaan. Klassiset risti pelit ja myöskin tammi ovat niin sanottuja ratkaistuja pelejä. Niissä on matemaattisesti kyetty osoittamaan, että on olemassa voittostrategioita noudattamalla, ei voi hävitä. Alkuasetelmasta vähän riippuu, voittaako vai, mutta ei ainakaan voi hävitä. Kone on empiirisissä kokeissa voittanut ihmisen sakissa 1996, pokerissa 2008 ja viimeksi Go-pelissä 2016. Kiinalaista Go-peliä, lautapeliä on pidetty tällaisena pelien kuninkaana, voittamattonta strategista kyvykkyyttä mittaavana inhimillisen ajattelun huipentumana. Muutama vuosi sitten kone osoittautui siinäkin ihmistä paremmaksi. Viime vuosi 80-luvulla tehtiin jo ensimmäisiä asiantuntijajärjestelmiä, muun muassa terveydenhoitoa, päätöksenteon tueksi. Ideana oli silloin asiantuntijuuden sellaisena, kun se ihmiset sitä harrastavat, siis ihmisen asiantuntijoiden koodaus. Esimerkiksi päätöspuiden muodossa. Jos potilaalla on tämmöinen oire, katsotaan seuraavaksi onko tuommoinen. Jos on myös tämmöinen, mutta ei kuitenkaan sitä, niin sitten kannattaa ajatella näin. Tämä on helppo koodata, helppo helppo. Mahdollista koodata jonkinlaiseksi päätös rakenteeksi, jota noudattamalla kone voi tehdä oikean diagnoosiin. Nämä eivät ole ihan tarpeettomia tyhmiä järjestelmiä, vaikka nykymittapuun mukaan hieman yksinkertaisia. Tysti oleellista alusta asti on, on ymmärretty se, että esimerkiksi diagnostiikasta lääkäri on vastuussa päätöksestä, ei kone, joka on auttanut lääkäriä diagnoosin tekemisessä. Luonnollisen kielen ymmärtäminen oli kuitenkin sellainen, jossa edistystä ei saavutettu. Katsotaan sitä ennen kuitenkin muutama sana robotiikasta. Koneen kognitiivisten kykyjen kanssa samaan aikaan on kehitty koneen itsenäistä liikkumista, kappaleiden käsittelyä ja havaitsemista vallankin koneen näköä. No, nähdähän voi muillakin taajuuksilla, alonpituksilla kuin ihmisen havaitsemalla näkyvällä valolla, mutta yhtä kaikki puhutaan näystä, näkemisestä. Teollisuusrobotit ovat nykyään Yleistyneet aivan dramaattisesti ja, ja mitä moninaisempia asioita tehdään hyvin hämmäsyttävällä nopeudella ja tarkkuudella. Toistuvat liikesarjat robotti pystyy suorittamaan tehokkaasti, nopeasti, hyvin tarkasti, suurilla ö, niin kuin voimilla, suurilla painoilla, liikuttaen suuria massoja ja hyvin suurella tarkkuudella. Robottikirurgia päihittää parhaankin kirurgin niin kuin käden hienomotoriset kyvyt. Jälleen. Parhaat operaatiotulokset vaativissa, vaikka aivoleikkauksessa saavutetaankin taitavan kirurgin ja hyvän kirurgirobotin yhteistyöllä. Pyörillä kulkevat robotit ovat yleistyneet, mutta käveleminen, ihmisille luontainen tapa liikkua, on ollut haasteellista. Nimenomaan tasapainon pitäminen on ollut itsenäisen liikkumisen haasteena, ja nyt sekin on, on, on ratkeamassa. Meillähän on tullut näitä tällaisia jännittäviä yksipyörähärvekkeitä, mitä näkee tuolla ihan kadullakin nykyään. Ne pitävät itse tasapainossa itsensä ja vieläpä matkusta eli kuljettajansakin. Laskentatehon kasvu on parantanut tässäkin tilannetta dramaattisesti. Vieläkin ihminen on kuitenkin joissakin kohteissa ylivoimainen, niinkin yksinkertainen asia kuin tikapuiden nousu ei nykyisiltä robotilta onnistu. Lapsikin osaa nousta tikkaita pitkin katolla. Konen näön kehitys on niin ikään ollut huimaa. Kone näköä käytetään nykyään tuotannon laadunvalvonnassa. Siinähän liukuhinnalla menee tavaroita, tiedetään suunnilleen mitä liikuhinnalla tulee, kuinka usein niitä tulee, tiedetään millaisia vaihtoehtoja, mikä on viallinen, mikä on ehjä ja näin poispäin. Mutta myös vähän vaikeammissa olosuhteissa, esimerkiksi jätteiden laittelussa. Siinäkin ehkä liihna hihnalla kulkee tavaroita, mutta meillä on mitään käsitystä, minkä näköisessä kunnossa ne on, ja ihmisen on hyvin luova keksimään jätteihin, jätteisiin hyvin kummallisia tavaroita. Laittelu on kaikkea muuta kuin Tota noin, helppoa, kuitenkin niin tärkeää ja hyödyllistä nykyisessä kierrätysyhteiskunnassa. Haasteena tässä, niin kuin ehkä tässä ykkösesimerkissä, missä nyt paljon puhutaan autonominen auto, on nimenomaan se, että autonominen auto osaa liikkua mukavasti laboratoriolosuhteissa, mutta ei epäoptimaalisissa luonnollisissa olosuhteissa. Niinkin yksinkertainen asia kuin lumi, joka peittää tierakan merkinnät, aiheuttaa edelleen suuria ongelmia. Kyllä on, mutta ei sillä tavalla, että se olisi sen hintasta, että sitä voisi tuota, noin, tuoda markkinoille ihan vielä tänään. Koneoppimisen vallankumous on oikeastaan se, mikä viime vuosikymmenellä on mullistanut tämän asian. Puhutaan dataorientoituneesta lähestymistavasta. Luonnollisen kielen oppiminen ja ymmärtäminen tarjoaa hyvän esimerkin taas tähänkin lingvistit yrittivät vuosikymmeniä mallintaa kielen syntaksia, sen semantiikkaa, pragmatiikkaa. Yhä paranevin tuloksin, mutta kiusallisen hitaasti paranevin tuloksin. Sitten ajateltiin kokeilla, että jospa ei yritetäkään kertoa koneelle, mistä kielessä on kysymys, vaan opetetaan kieltä koneelle sitten, kun ihminenkin sen oppii, näkemällä hyvin paljon kieltä, kuulemalla paljon puhetta. Eli jos näytetään koneelle hyvin paljon erilaisia esimerkkejä, mutta ei jakseta kai selittää, mitä niissä tapahtuu, mitä sitten. Ja yllätys, yllätys, kone oppii ymmärtämään kieltä. No, ei se nyt ihan tietysti mikään taikatemppu ole, eikä ihan helppoakaan. Pikkusen siinä vaaditaan tuommoista hankalampaakin algoritmikehitystä, mutta näin se periaatteessa tapahtuu. Data on ollut hyvin merkittävässä roolissa tästä. Data is the new oil. Puhutaan datasta neljäntenä tuotannon tekijänä. Se, joka omistaa datan, sillä on valtaa, sillä on rahaa. Niin. Ja haasteena onkin juuri tämä data. Tarvittavan datan määrä voi olla hyvin suuri, ja se laatu määrittää hyvin tarkkaan sen, millainen äh, koneoppimisalgoritmi, kyetä, miten se kyetään opettamaan, millainen tekoäly meillä on sen datan myötä. Jos datassa on jotain kummallisuuksia, kone oppii myös ne. Jos koneelle näytetään kaikki maailman päätöspöytäkirjat, kone oppii olemaan nostamatta naisia johtajiksi, syrjimään toista, kansalaisuutta olevia, olemaan valitsematta töihin ihmisiä, joiden sukuni näyttää vieraalta ja kaikkea muuta sellaista. Kaikki sellaista, mitä me ihmistemme haluaisi tehdä, mutta mitä me teemme, joko tiedosta, tiedostain tai tiedostamattamme. Kone oppii nämäkin. Tämä ei ole kauhean hyvä, ja tämä onkin nimenomaan nyt niitä asioita, mitä tällä hetkellä kiivaisi tutkitaan, miten koneelle voidaan opettaa kaikki se, mitä ihmiset tekevät, kuitenkin niin, että se ei oppisi niitä virheitä, jotka me ihmiset toiminnassamme ja näiden esimerkki esimerkkikeisseissä olemme tehneet. Haasteena on kontekstin ymmärtäminen ja se, että koneella ei ole maailmankuvaa, johon nämä kaikki asiat pitäisi tai voisi suhteuttaa. Nykyinen läpimurto on ollut paljon tällaisiin hyvin massiivisiin neurovaikkoihin perustuva syväoppimisen ansiota. En lähde siihen sen enempää. Haasteena on, on nimenomaan selitettävyys. Nämä mallit ovat hyvin, hyvin monimutkaisia. Niissä voi olla miljoonia tai vaikka miljardeja parametreja. Ja se, että minkä takia malli sylkäsee jonkun tuloksen ulos, sitä onkin sitä hankalampi selvittää. Se on vähän niin kuin musta laatikko, joka tekee ennusteen, ja siihen voi sitten luottaa jos uskaltaa. Tämä ei tietysti ole kauhean, kauhean fiksua ja ajatellaan, että ihmisen pitäisi siten ottaa vastuu päätöksestä, jonka hän tekee tietokoneen suosituksen perusteella. Jos hän ymmärrä, minkä takia tietokoneen suosituksessa on päätynyt, on aika vaikea ottaa vastuuta siitä päätöksestä. Tämä on iso yhteiskunnalle ongelma. Luovuus ja tietoisuus. Yleensä aina jossain kohtaa ihmiset kysyvät, että, että voiko ihminen saavuttaa tai periaatteessa ylittää ihmisen, niin, ää, voiko kone saavuttaa tai peräti ylittää ihmisen kognitiiviset kyvyt. Toi on filosofinen kysymys ja se vaatisi vähän pohdintaa siitä, mitä tällä kysymyksellä edes tarkoitetaan, mutta en näe mitään syytä, miksi näin ei voisi käydä. Meillä on moniakin, moniakin tavallaan niin kuin teorioita siitä, että miten älykkyys syntyy. Yksi semmoinen yksinkertainen, mutta ihan, ihan vahva teoria on se, että kun mikä tahansa järjestelmä vaan tulee yhä monimutkaisemmaksi, niin se, sen äärimmäisen kompleksisuuden myötä sinne syntyy sellaista sisäistä, sisäistä logiikkaa, joka on ikään kuin älyn kaltaista. Ei niin, että se olisi ihmisen älyn kaltaista, mutta kuitenkin. Sellaisethan ihmisen aivotkin ovat. Miljardien aivosuolojen välisiä kytkentöjä, Sähköisiä impulseja, Missä se älykkyys siellä sitten on? No joo, mutta näinhän se menee. Sanoisin, että vaikka onkin tällaisen singulariteetin, siis ihmisen ylittämän älykkyyden omaavan tekoälyn syntyminen, piru vaikea ennustaa, tapahtuuko se huomenna tänään vai kenties eikö koskaan, mutta se on kuitenkin todellinen mahdollisuus ja kannattaa noin varovasti valmistautua myös siihen, että siihen suuntaan kehitys jatkuu vielä hyvän aikaa. Ihan huomenna se ei onneksi kuitenkaan näytä tapahtuvan. Kausaliteetti on yksinkertainen esimerkki asiasta, joka on hyvin vaikea. Me voidaan datasta nähdä tietty riippuvaisuus tapahtumien välillä, mutta se, että aiheuttaako jokin tapahtuma jonkun toisen, onko joku ilmiö riippuvainen jostain toisesta, se vaatii yhdisen maailmankuvan, joka ymmärretään, mikä on mahdollista, mikä ei. Mutta nimenomaan nyt tässä tota, tämä päätöksenteon tukemisen kautta tulee tämmöinen niin eettisesti vastuullinen tekoäly, jota kiivaasti nyt kaivattaisiin ja sitä sen takia kiivaasti tutkitaan. Katsotaan pikkusen yhteiskunnallisia haasteita. Näistä voisi puhua tietysti pitkäänkin. Siinä on myös taloudellisia haasteita. Meillähän on alusta talous ihan uudenlainen juttu. Nämä GAFA-firmat, siis Google, Apple, Facebook, Amazon, kaikki ne perustettiin ja, ja kriitikot ihmettelivät, että ei tuo voi koskaan menestyä. Mitä ihme pelleilyä. Facebook oli teinipoikien vitsi. Pannaan tyttöystävien kuvia nettiin, niin sitten niitä voi muut kommentoida. Ihan vitsi. Ei oo vitsi enää. Sama pätee muihin. Meillä on myös ihan uudellaisia bisnesmalleja, jotka perustuu tähän, vahvaan joukkoistamiseen ja useiden ihmisen toimimista yhdessä internetin yli. Alibaba, maailman suurin verkkokauppa, joka ryhtyi pankkitoimintaan ja siitä tuli yön yli maailman suurin pankki. Sillä on siljoonia asiakkaita ja rahaa tulee ja menee koko ajan niin paljon, että rahaa voi siinä välissä käyttää vaikka pankkitoimintaan ja katso, maailman suurin pankki oli syntynyt. Uber on taksifirma, joka ei omista yhtään taksia. Airbnb-systeemi ei omista yhtään hotellia. Kukoistavia yrityksiä, joilla on vähän haasteita muun mm. muassa lainsäädännön kanssa. Oikeudelliset haasteet onkin tässä ihan todellisia. Mis immateriaali ja oikeudet. Me herätämme henkiin, no joo, Jurassic Parkissa herätettiin hirmuliskoja, me voidaan herättää henkiin myös, myös kuolleita elokuvatähtiä. Pan tehdä niille uusia leffoja, mitä perikunta tykkää. Kelläs oli IPR, saiko näin tehdä? Me voidaan jakaa sisältöä jäämättä sitä kiinni. Muistamme kaikki, kun musiikkiteollisuus mur mullistui. Albumit, CD-levyt, sitä ennen vinyylit, C-kasetit, kaikki katosivat ja nyt vaan verkosta tulee musiikkia. Musiikkiteollisuus on sopeutunut tähän kohtuullisen hyvin, mutta eihän se kivutonta ollut. Sama tapahtuu kaikille muullakin mediasisällöille. Terveysteknologiassa olen puhunut siitä päätöksenteon vastuunottamisesta silloin, kun kone esittää. Tämä ihminen kannattaisi Ehkä jättää hoitamatta, koska toivoa ei ole ja se maksaa maltaita. Eihän kone voi sellaista päätöstä tehdä. Voiko ihminenkään? Hyvin vaikeita haasteita. Autonomin liikenne. Vastuullisuuskysymykset. Autonominen auto on jo ajanut ihmisen päälle, joka on kuollut. Kenen vika se oli? Oliko se ohjaajan vika, joka oli kyydissä matkustajana, ei seurannut liikennettä, olisi ehkä pitänyt, eihän kuitenkaan ohjannut autoa, vaan robotti kenen vastuu? Auton valmistajan vastuu, matkustajana olleen niin sanotun kuljettajan vai ne. Eettiset vastuut, haasteet, valvonta uhkaa yksityisyyttämme. Sen avulla saadaan paljon hyvää, voidaan huomata onnettomuuksia, ehkäistä onnettomuuksia vanhustenhoidossa, vaikka mitä, mutta sen avulla luovutaan pala palata yksityisyydestä. Mikä on se balanssi, jonka ollaan valmiita hyväksymään? Autonominen sotateknologia. Jos koneet pannaan tappamaan ihmisiä, se on varmaan eettisesti hyvin iso ongelma länsimaissa. Maailmassa on kuitenkin maita, jotka eivät pidä tätä ongelmaa yhtä suurena kuin me. Miten tähän asiaan kannattaisi suhtautua? Sosiaaliset moraaliset normit on myös kaikki syntyneet ajalta, jolloin tietokoneita ja robotteja ei ollut. Kyborgit, ihmiset parantelevat omaa suorituskykyään yhdistämällä itsensä koneen osia. Ennemmin tai myöhemmin hoivarobotit kehittyvät niin mukaviksi, että hoidettavat kiintyvät hoitajiinsa ja rakastuvat. Voiko ihminen ja kone soomia parisuhteen? Voitko mennä naimisiin? Mites periminen menee sitten ihmisen kuollessa? Voiko teistä mennä omaisuutensa hoivarobotille? Arabimaissa on jo nyt ensimmäinen ihmisen koneen välinen avioliitto solmittu. Ja miksikään ei olisi, nehän on hyvin edistyksellisiä. Siellähän nainenkin sai jo ajokortin toissa vuonna vai koska se oli. Nämä ovat oikeasti vaikeita asioita, eikä näihin ole oikeita ratkaisuja. Suomessa ollaan edistyksellisiä, on puhuttu sukupuolineutraalista avioliitosta, mutta entäpäs ihmisen ja koneen välinen avioliitto. Ei sitä vakavissaan haluta vielä keskustellakaan, mutta kyllä se aika tulee, ehkä nopeammin kuin uskotaankaan. Kyberturvallisuus tekoälyhän kiihdyttää digitalisaatiota aivan valtavasti. Yhteiskunta on jo nykyisellään hyvin riippuvainen tietoverkoista ja datasta ja se vain kasvaa, tämä riippuvaisuus, ja hyvinkin nopeasti. 5G ja sen myötä massiivisesti leviävä Internet of Things kytkevät kaikki, niin ei sen ihmiset, vaan kaikki esineet, kaikki toimilaitteet toisiinsa verkon yli. Koko meidän infrastruktuurimme on riippuvainen näiden yhteyksien toiminnasta. Sähköjakelu, vedenjakelu, ydinturvallisuus, terveydenhuolto, pankkijärjestelmä, tavarankuljetus, henkilöliikenne autonomisina, autoineen, laivoineen, lentokoneine, satelliittipaikannus. Sä voit ostaa kympillä kahdella kiinalaista verkkokaupasta tämmöisen GPS-jämmeri. Sä viet sen jämmerin tonne Helsingin Vantaalle ja lennojohto tipahtaa. No eihän se laillista ole, mutta se on mahdollista. Tämä on erittäin, erittäin kiusallista, voisi sanoa vaarallista. Kyseessä on siis merkittävä uhka turvallisuudelle tämä yhä lisääntyvä riippuvaisuus tietoverkoista ja yhä lykkäämäksi rakentavista järjestelmistä ja sen takia oma osaaminen on kansallisesti strategisesti tärkeää. Suomalaisen yliopistojen pitää kehittää omaa osaamistaan tekoälyssä ja kyberturvallisuudessa, jotta meitä ei viedä kuin pässiä narusta. Tällä on strateginen merkitys. Tällä on myös taloudellista merkitystä. Suomi voi olla tällä alueella koko ajan suurempi myös taloudellisesti, mutta ennen kaikkea meillä täytyy olla sellainen oma osaaminen, joka sitten pahan päivän aikana kertoo meille, jos joku ulkopuolinen taho yrittää toimia meitä vastaan huipputeknologian avulla. Tässä samassa kenressä voisin mainita, lokakuun lopulla tuli valtioneuvoston ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko ulos. Ja siellä on pari, pari tai paljonkin, puhutaan kyberturvallisuudesta useammassa kohdassa ja enemmän kuin koskaan ennen. Se, mikä erityisesti piisi silmään, on se, että siellä lanseerataan täysin uusi käsite, informaatiopuolustus. Kyberpuolustuksen kehittämisen lisäksi toimintaympäristön muuttuminen korostaa tarvetta informaatiopuolustuksen, eli väärän tiedon oikaisemisen ja tiedon eheyden varmistamisen laaja-alaiselle kehittämiselle. Se on tekomaista kapulakieltä, mutta oleellista on se, että, että tällainen tarve on nyt havaittu ja todella hyvä niin. sanotaan myös, että yhteiskuntaan ei saa syntyä sellaisia sisäisiä jakolinjoja, joita ulkoinen toiminta toimi, Toimija voisi hyödyntää. Vastaavasti on huolehdittava siitä, ettei jakolinjoja synny ulkoisen vaikuttamisen seurauksena. Meillä on vastikään seurattu hollywood farssia nimeltä Yhdysvaltain presidentinvaalit. Uskomattomia, uskomattomia asioita tapahtuu myös länsimaisten demokraatioina pidettyjen maiden piirissä, ei pelkästään Bananitasavalloissa. Jollakin Vaalialueella Yhdysvalloissa vaalipäivänä soitettiin yli 10 000 robottipuhelua, joissa kerrottiin ihmisille, ei tänään ole vaalipäivä. Julkisuudessa on esiinnyt jotain sekaannuksia, vaalipäivä on vasta huomenna. Ole siis tänään rauhassa kotona, mene äänestämään huomenna, kun sen aika on. Miettikääpäs tällaista. Aivan hävytöntä propagandaa. Täyttää varmaan useamman eri rikoksen tunnusmerkit mennen tullen. Mutta tämmöistä tapahtuu. Tänään meillä. Onneksi Suomessa ei vielä niin paljon. Vastaamokeissi. No ja rikollista toimintaa meilläkin ennen näkömyttömissä mittasuhteissa. Työnmuutos on hyvin merkittävä tekoälyvallankumouksen tulos. Tietointisyys kasvaa edelleen, osaamista polarisoituu. Puhun vielä Lyhyesti tästä polarisaatiosta tähän esityksen loppupuolella. Ensinnäkin me tarvitaan digitaalista osaamista ja tekoälyasentuntemusta, kyberturvallisuusasentuntemusta kyberturvallisuusasiantuntemusta ja näin poispäin. Toisekseen me tarvitsemme sosiaalista osaamista, kykyä inhimilliseen vuorovaikutukseen. Taidan ohittaa nyt nuo muut muut muutostekijät tuossa. Tästä huippuasiantuntemuksesta on esi esimerkkinä Harvard Business Review joitakin vuosia sitten. Olemme artikkeli, jonka otsikko oli kaikessa ytimäkkyydessään Data Scientist, the Sexiest Job of the 21st Century. Kukapa meistä ei haluaisi olla datatieteilijä? Kaikki meistä eivät voi olla datatieteilijöitä, mutta sellaisiakin tarvitaan. Muitakin kyllä onneksi tarvitaan. Business Insider ja Indeed, työvälityspalvelu Briteissä muutama vuosi sitten luetteli muutamia tämmöisiä tulevaisuusvarmoja ammattiuria. Mihin kannattaa kouluttautua, jos haluaa, että oma työnkuva säilyy vielä robottien invaasion jälkeenkin? Siellä löytyy muutama, muutama tämmöinen ihan hyvä pointti. Palveluala ja ihmille vuorovaikutus kukoistaa myös jatkossa. Opettajat, terveydenhuollon ammattilaiset ja HR-asiantuntijat ovat niitä, joiden asiantuntemus tarvitaan myös jatkossa. Totta kai IT-ala, jonkunhan pitää tehdä tekoäly ja robotiikka. Jonkun pitää varmistaa myös sitä, huolehtia niistä turvallisuusuhista, joita tämä teknologia aiheuttaa. Sitten tietysti myös luovat ammatit. Niistä ehkä suurimpana kokit. Tietokone ei maista, ei haista eikä osaa tehdä ruokaa. Design, markkinointi ja viestintä on myös asia. Että ihmisten pitää pystyä vaikuttamaan toisiin ihmiset. ihmisiin. että Tämä on ikiaikainen tarve ja siinä ihminen on toistaiseksi vielä selvästi konetta parempi. Ei tietenkään yksinään, vaan yhdessä mahdollisimman älykkään työkaverin eli robotin kanssa. Logistiikkaa kuljetusalan asiantuntijat ja erilaiset keikkatyöläiset freelancerit. Yksi asia on myös se, että tietokone opetetaan johonkin tiettyyn hommaan. Sitten kun tarvitaan yleismies joka tekee ihan mitä vaan silloin, kun se tarve on, ei ole ihmisen voittanut. Tämä on mun lempikalvoja. Steve Jobs väitetään sanoneen, It doesn't make sense to hire smart people and tell them what to do. We hire smart people so that they can tell us what to do. Tulevaisuudessa tarvitaan asiantuntevaa, koulutettua työvoimaa. Ei oikeastaan muunlaista. Vievätkö robotit työpaikkamme? Eivät toki kaikkia, mutta suurin osan kyllä. Ja hyvä niin. Vaaralliset yksitoikkoiset tylsät työt voidaan korvata roboteilla. Tämä nyt on tuttua. Haluan kiinnittää huomiota siihen, että myös tavanomainen asiantuntija työ korvautuu tekoälyllä. Eli asiantuntijat, opetelkaa käyttämään älykkäitä koneita, jos haluatte pitää työpaikkaa. Toisaalta syntyy myös täysin uudenlaisia ammatteja, huippuosaamisen merkitys kasvaa, mutta myöskin tämmöinen innovatiivisuus, laatikon ulkopuolella ajatteleminen. Meille syntyy myös tarvetta kysyntää uudellaisille palveluille. Personal trainer on mun henkilökohtainen esimerkki. Kuvitelkaa nyt muutama kymmenen vuotta sitten, joku olisi maksanut toiselle ihmiselle siitä, että se tulee puntisalille vielä huutamaan, että jaksaa, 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 jaksaa. Maksaa rahaa siitä, että joku tulee siihen rääkymään siihen viereen. Ei tämmöistä voinut kuvitella etukäteen, mutta kun elintaso nousee, ihmiset on valmiita maksamaan yhä uudenlaisista palveluista. Hyvä kysymys. Paljonko työtä tarvitaan? Antiikin Kreikan vapaat miehet eivät kaivanneet työtä. Siellähän oli orjat, jotka teki työn. Tämä oikeastaan on oikeastaan mun ehkä tämmöinen utopia. Korvataan miehet ihmisellä ja orjat roboteilla. Ei tulevaisuudessa ihmiset kaipaa työtä. Robotit tekee sen työn. Ihmiselle riittää kulttuuri, tiede ja taide. Viinilaulu ja naiset. Mitä muuta ihminen kaipaa? Keskeinen ongelma tässä utopiassa, kun hyvinvointi ja vauraus saavutetaan ilman perinteistä leipätyötä. Keskeinen haaste on sen hyvinvoinnin ja vaurauden jakaminen. Luottamus poliitikkoihin saisi olla nyt ihan tapissa tässä asiassa. Ehkä siinä on pientä kohentamisen varaa siinäkin. Poliittinen järjestelmä on todella suurella koetuksella tämän uudelleen jaon luomisessa. Jos ihmisyys ja hyvinvointi yhteiskunnassa ei enää perustukaan perinteiseen työhön, vaan johonkin muuhun, niin miten se jaetaan oikeudenmukaisesti? No niin, jonkinnäköinen yhteenveto. Mikä on työn tulevaisuus? millainen tulevaisuus meillä ylipäätään on. No, tämä on pikkusen tietysti jälleen yliopiston ja, ja korkeimman opetuksen tarjoajan näkövinkkelistä. Kun tekoäly tekevät yhä suurimman osan työstä, osaamisen ja koulutuksen merkitys kuitenkin kasvaa. Ehkä kahdella tavalla. Yleissivistyksen merkitys korostuu. Ihmisillä pitää olla vankat tietoyhteiskunnan kansalaistaidot, jotta he osaavat olla aktiivisia ja hyödyllisiä yhteiskunnan jäseniä. Jotta heitä ei viedä kuin pässiä narussa. Ei viedä vaaliuurnille, ei pelotella rokotevastaisuudella, eikä tehdä mitään muitakaan tällaisia vaikuttamistemppuja. Toisaalta työvoimalle on jatkossakin tarvetta silloin, kun työvoimalla on jotain erityistä osaamista. Mutta vain silloin. Työvoimalla, eli työntekijällä, joka haluaa töitä, pitää olla osaamista kouluttamaton työntekijä, sillä on yhä vähemmän käyttöä. Tekoäly muuttaa myös asiantuntijaammatteja. Nyt ei pidä tuudittautua siihen, että koska olen korkeakoulutettu, teen asiantuntijatyötä ja, ja vaativia päätöksiä työssäni, minulla ei ole hätää. Kyllä on. Pitää opetella käyttämään tekoälyä apuna. Co-creation, ihmisen ja älykkään koneen yhteistyö, on ylivertainen yhdistelmä myös asiantuntija Ja vielä tämä polarisaatio, johon lupasin palata. Yhtäältä on siis niin, että huippuosaamisen merkitys kasvaa. Jonkun pitää tehdä tekoäly ja opettaa tekoäly, kerätä se data, siivota se data, ymmärtää millaisen maailmankuvan se data sille koneelle luo. No, maailmankuvan ja maailmankuvan, mutta kuitenkin. Ja toisaalta kyberosaaminen, tekoälyosaaminen on turvallisuuden kannalta kriittistä. Meidän pitää pitää huoli tästä. Mutta eihän tämä voi koskea laajassa mitassa suurta osaa työvoimasta yhteiskunnassa. Onneksi on myös niin, että inhimillisen vuorovaikutuksen merkitys kasvaa. Hoivaala, kulttuuri, taide ja tiede, myöskin viihde ja yhä lisääntyvä vapaa-aika. Ihminen kaipaa älyllistä tekemistä silloinkin, kun ei tee leipätyötään. Muistutan tästä mun utopiastani, Kreikan vapaista miehistä, kulttuuri, taide ja tiede, viinilauluja, naiset. Hyvät naiset ja herrat, kiitoksia.